Mulkimaa ja sen historia, perinteet ja kaunis luonto ovat osa Viroa. Mulkimaan muodostavat Etelä-Sakalan pitäjät Halliste, Helme, Karksi, Paistu ja Tarvastu. 1800-luvulla teki erityisesti kansan ahkeruus ja sivistyneisyys Mulkimaan yleisesti tunnetuksi. Alueen asukkaalle Mulkille tyypilliseksi luonteenpiirteiksi pidetään yritteliäisyyttä, sitkeyttä ja myös ylpeyttä. Luonteenomaista oli Mulkin murre, tavat ja kansanpukujen perinteiset kuviot. Abjan, Karksin, Hallisteen ja Paistun kuntia sekä Möissäkylän kaupunkia yhdistää kuuluminen Mulkimaan kehityskeskuksen Leader-alueeseen. Filmi esittelee tämän päivän Mulkimaan elämää sekä alueen perinteitä. Vierailemme yrittäjien luona ja arvioimme heidän saavutuksiansa, joista suuri osa on luotu tai kunnostettu Leader-ohjelman avulla. Menneinä aikoina oli Mulkimaan rikkaus pellavan kasvatus. Tänä päivänä on huomio suunnattu pienyrittäjyyden kehittämiselle. Lähes 50% alueesta on metsää. Metsätalous ja puunjalostus ovat tärkeimpiä teollisuuden aloja, jotka mahdollistavat paikallisen työvoiman käytön. Päähuomio on suunnattu yhteistyökumppanien löytämiseen sekä viennin kasvattamiseen. Mulkimaata on kutsuttu myös Viron vilja-aitaksi. Katse kiinnittyy laajoihin, hyvin hoidettuihin viljapeltoihin. Pelloilla ja maatiloilla käytetään uusinta maataloustekniikkaa sekä ympäristöystävällisiä menetelmiä. Luomumaatalous kasvattaa Mulkimaalla suosiotaan. Viljellyt pellot sekä huolletut niityt ovat täkäläisen maaseudun ylpeys. Kunnissa on jälleen suosiossa sian ja naudan kasvatus. Maitokarja luo yrittäjälle mahdollisuuden tuottaa erilaisia maitotuotteita pientuotannon huipputeknologiaa käyttäen. Nykyisin on miestyövoiman käyttö maataloudessa huomattavasti vähentynyt ja se vaatii ihmisiä erikoistumaan uudella tavalla. Kopran matkailutilalla kasvatetaan lihakarjaa, joka kiinnostaa myös maaseudulle saapuvia turisteja. Mulkimaalla kasvatetaan vihanneksia ja marjoja. Useilla Hallisten kunnan maatiloilla on suuret kurkku, purpitsa, mansikka ja vadelmaviljelmät. Viron puutarhanhoidon kehto ja jalostuksen sydän on Karksin kunnassa sijaitseva Pollin puutarhakeskus. Yrittäjyyden kehittämiskeskuksen tukemana on luotu marjojen ja hedelmien jalostukseen ja säilytykseen keskittyvä pätevyyskeskus. Puutarhakeskuksessa on vuosikymmenien aikana jalostettu Viron olosuhteisiin sopivia hedelmä- ja marjalajikkeita. Vanha teollisuuskeskus on Möissäkylä, jonne rakennettiin 1800-luvun lopulla kapearaiteinen rautatie. Rautatie oli käytössä vuoteen 1973. Tunnettuja olivat myös vaunu- ja kaivinkonetehdas. Tälläkin hetkellä Möissäkylästä on toiminnassa niin metalli- kuin myös puuteollisuutta. Huomattavat kilpailijat tällä teollisuuden alalla löytyvät Karksinuijasta,
jossa työskennellään sekä puutavaran jalostuksen että huonekaluteollisuuden parissa. Paistun kunnassa sijaitseva puuteollisuusyritys Oy Fraxinus valmistaa kovasta lehtipuusta laadukkaita lattialautoja, joille on kysyntää aina ulkomailla asti. Paluojalla toimiva Toom-tekstiilin tekstiilitehdas työllistää lähialueen naisia. Tehtaassa valmistettuja peittoja, tyynyjä ja muita vuodetekstiilejä viedään useisiin kohteisiin ulkomailla. Mulkimaalla on aina arvostettu koulutusta. Lukiot Abjassa ja Karksinujassa sekä peruskoulut Hallistessa, Holstessa, Sultsissa ja Möisäkylässä huolehtivat pienten mulkien kirjoitus- ja lukutaidosta. Useat taiteilijat ovat löytäneet innoituksen Mulkimaan luonnosta ja paikallisista ihmisistä. Seudulla on paljon taiteilijoita. Kuvataiteilija Merkki Pöllun työtä jatkaa varmasti hänen tyttärensä. Viljantissa Bonifaciuksen Killan tiloissa voi tutustua lasimaalarin työpajaan sekä ostaa tuotteita. Persoonallinen taidemuoto on jääpatsaiden valmistaminen Öysyn kartanon lammikolla, johon osallistua saavat kaikki käsistään kätevät. Vanha jäänsahaminen uusiutuu patsaan veistoksi. Tyyliin sopivat asut luovat ilmettä yhteiselle ilonpidolle. Talviolympialaisiin osallistuneet vieraat esiintyvät ja päivän kruunaa ilotulitus. Kuten näkyy, voi voittotyö olla vaikkapa kala jäässä. Viron maaseudulle ja kansankulttuurille ominaista on yhteistoiminta, jonka ansiosta toiminnassa ovat paikalliset kylä- ja seurantalot. Tanssi, kuorolaulu ja käsityöt pitävät mielen virkeänä. Yhteistä tekemistä löytävät niin päiväkotilapset kuin myös harmaahapset. Yhdessä järjestetään kyläpäivät, jonne kutsutaan myös kaikki paikkakunnalta pois muuttaneet. Kylätalot ovat usein kylän sydän, jossa tutustutaan kulttuuriperinteeseen ja järjestetään koulutuksia.
Kierrätyskeskus sijaitsee Karksissa, jonne jokainen voi tuoda tarpeettomia esineitä, jotka voivat jollekin toiselle olla tarpeellisia. Keskus on myös hyvä paikka kanssakäymiseen ja tukee yhdistystoimintaa. Käsityötupian suosikki on mattojen kutominen kangaspuilla. Suurin osa materiaalista on kierrätettyä ja näin säästetään ympäristöä. Leivänteon taito annetaan eteenpäin seuraavalle polvelle. Näin omaa leipää tarjoilee vierailleen Männikun matkailutila. Metsästys on useiden miesten harrastus. Laajat paikalliset metsät luovat sille oivat olosuhteet. Metsästysturismi kasvaa varmasti tulevaisuudessa. Itse pyydetty riista maistuu parhaimmalta. Sen varmistavat paikalliset makkaramestarit. Metsäröymyn ruokapihan isäntä tarjoaa parhaille vieraille erittäin maukasta ruokaa, yrteillä maustettuja makkaroita. Musiikkikoulutusta tarjoavat musiikkikoulut Abjassa ja Nuijassa. Omalaatuinen tapahtuma on Abjan musiikkikoulun järjestämä haitarifestivaali, joka tuo paikalle muusikot ympäri Viroa. Juhannus perinteineen ja tapoineen on koko kansan juhla. Juhannuskokko saa liekkinsä voitonpäivän tulesta. Juhannusyö on ihmisten oma juhla. Seurantaloissa opitut laulut ja tanssit esitetään juhannusyönä toisille. Lystiä riittää niin katsojille kuin esiintyjillekin. Vuonna 2010 Karksin Linnamäellä järjestetyt Mulkien ensimmäiset laulu- ja tanssijuhlat muodostuivat kaikkia mulkeja yhdistäväksi tapahtumaksi. Ütlest ainsast, keset tuhandit maailmamaid. Nõnda kui laulikki laulan, pikast sillast kui üle sai. Ja me oleme, elämme, kestämme ja jäämme üle aigade aa. Ja aitseb ära miu tunnete lill ja mu armastus, Mulgimaa. Syntyi uusi perinne, mulkien aivan oma juhla. Uljas luonto, kauniit mulkinaiset kansallispuvuissaan, kaikumassa mulkin kieli, laulu ja tanssi. Ja kaiken yllä leijuu mulkimieli. Alueen asukkaat ovat enimmäkseen luterilaisia. Hallistessa, Karksissa, Moisakylässä ja Paistussa sijaitsevat luterilaiset kirkot. Vanhin, Paistun kirkko on mainittu ensimmäisen kerran vuonna 1234. Kirkko on pyhitetty neitsyt Marjalle. Kirkko ja myöhemmin myös kylä on saanut nimensä sen mukaan,
että kirkon on sanottu loistavan merelle asti. Siitä myös nimi Stella Maris, meritähti. Apostoli Pietarille pyhitetty Karksin kirkko on rakennettu vuonna 1773 linnan raunioille. Perustusten vajoamisen takia on kirkon torni vinossa. Kirkossa on 16 arvokasta maalausta ja vuonna 1874 rakennetut urut. Hallisten kirkko on mainittu ensi kerran vuonna 1504. Kirkko on palannut useaan otteeseen, viimeksi vuonna 1959. Kirkon korjaamistyöt aloitettiin vuonna 1989. Paikallisten asukkaiden ja lahjoituksen avulla syntyi ihme. Hallisten kirkko siunattiin käyttöön uudelleen jouluna 1991. Möysäkylän luterilaisen kirkon kunnostustyöt ovat olleet käynnissä viime vuodet. Vihreä matkailureitti läpäisee kaikki Mulkimaan kunnat. Mulkimaalle on tullut lisää majoittajia, ruoantarjoajia ja aktiivilomien järjestäjiä. Tunnetuimmat turismiyrittäjät ovat Kaasikun tila Paistussa, Orunylvakku Hallistessa ja Kopran tila Karksissa. Erityistä arvoa antaa Mulkimaan monipuolinen luonto ja harva asutus. Se mahdollistaa rauhasta ja hiljaisuudesta nauttimisen pienillä kotimajoitusta tarjoavilla tiloilla luonnon keskellä. Mulkimaa sijaitsee Sakalan ylängöllä. Alueella kulkevat Hallisten ja Öhnen joet sekä useat pienemmät joet ja ojat. Joet virtaavat devonikauden punaisen hiekkakiven alueiden läpi. Monissa paikoin vesi on kaivertanut luolia ja muodostanut paljastumia. Näistä paikoista löytyy huolletut vaellusreitit. Luontokoulutuksia järjestetään Valtion metsätalouskeskukselle kuuluvassa Lillin luontotalossa. Mulkimaan luontoa on pidetty Viron kauneimmaksi. Useat runoilijat ja kirjailijat ovat ylistäneet seutua. Turhaan ei ole August Kitzberg kutsunut. Tule, oi vaeltaja, Karksin mäkiin. Mulkimaan elämää läpi aikojen esittelee August Kitzbergin museohuone. Vieraita odottavat Mulkin kylämuseo, Möysäkylän museo ja Kaasikun talon pitsitupa. Mulkien elämäntyöstä muistuttavat puuveistokset Abjassa, Helmessä, Paistussa ja Karksinuijassa. Ne tervehtivät kotiintulijoita ja kutsuvat nykyisiä mulkeja puolustamaan parempaa elämää. Olla pieni ja vapaa, olla oma kieli ja kulttuuri, siitä kiitos vapaussodassa taistelleille. Yksi kaunis muistomerkki sijaitsee Paistun kirkkotarhassa. Baltian maiden asukkaiden sydämiin jäi 23. elokuuta 1989 järjestetty Baltian ketju, katkeamaton, käsistä kiinni pitävä ihmisketju, joka ilmaisi yhtenäisyyttä ja halua olla jälleen vapaa. Vuonna 2009 pystytettiin Viron ja Latvian rajalle muistomerkki, joka muistuttaa 20 vuoden kulumisesta tästä historiallisesta tapahtumasta. Paikalliset kyläseurat ovat aloittaneet vanhojen kartanoiden kunnostamisen.
Karksin kyläseuran vetämänä on arvokas kartanorakennus saanut uuden katon. Kautta aikojen on Mulkimaan ylpeys ollut kartanotilat. Kartanoita rakennettiin lähinnä 1800-luvun lopulla ennen ensimmäistä maailmansotaa ja Viron itsenäisyyden aikana vuosina 1920–1940. Yksi komeimmista kunnostetuista on Murrin herraskartano Karksissa, jossa kokoontuvat lähikylien asukkaat. Hallistessa Mulkin kartanossa toimii yksityinen hoitolaitos vanhuksille. Mulkimaan suurin urheilukeskus avattiin Euroopan unionin tuella loppuvuodesta 2009 Holstrebullissa, josta löytyvät suurimmoiset mahdollisuudet niin ammattilaiselle kuin harrastajalle. Paikan päältä voi vuokrata varusteita. Tarjolla on myös kokous- ja majoituspalveluja. Tilauksesta myös ruokailu, rentoutumiseksi saunat. Vabatehniikkaa sõidus teinud ja Tarja on nüüd finissis, nii et number 9 Tarja Jurlova sõidub nüüd. Huolletut ja valaistut reitit eivät kalpene Otepään ratojen rinnalla eivät talvella eivätkä kesällä. Talviurheilua on tarjolla myös Karksin kunnassa, jossa Maijenmäki on suosittu kohde. Vapaapainilla on pitkät perinteet Myissäkylässä ja Hallistessa. Motocrossiradat Holstrenummessa, Paiston kunnassa sekä Ainjassa, Karksin kunnassa ovat tuttuja moottoriurheilun ystäville.